Kuljetusala tunnetaan muuttuvista suunnitelmista, mutta ei se aina ole huono juttu. Niin kuin vaikka se, että lähdenkin suosikkeihin lisäämälläni autolla 155 Martin Laaksoon. Parit vissyt rappukäytävän jääkaapista matkaan ja keula Kehä Ykkösen ja Vihdintien kautta kohti Hämeenkylää. Ajassani taas tällä kolmeakselisella yksilökerropakkarilla, jöllikällä. Myhäilen tyytyväisenä. Jäteautot eivät ehkä ole rekkaspottajien ja muiden isoista autoista intoutuvien suosiossa niin paljon kuin suuret ja näyttävät rekat, mutta pikkulasten ja minun kiinnostuksen ne herättävät ja aikuisemmatkin ihmiset tuovat usein esiin arvostuksensa meidän työtä kohtaan. Mutta sitten oli aika palata taas maan pinnalle tänne Vihdintien risteykseen ja hyvin pian vasemmalta löytyvään ensimmäiseen pihaan. Kaikki alkaa siis varsin selvästi. Talo numero 10 on tässä. Siellä on yksi sellainen. Sitten ajamme talon numero 12 luo. Se on ton muurin läpi ei nyt ainakaan ajeta. Onko se jossain tuolla pyörätien varrella? Talo numero 12 laittoi minut todenteolla solmuun ja myös numero 14 näytti olevan muualla kuin autoteiden varrella. Mutta talon numero 7 sentään ajattelin löytäneeni, paitsi kun astelin lähemmäksi, huomasin, että se minkä ajattelin olevankin jätehuone olikin jokin pyörävarasto ja astiat näyttivät sijaitsevan katoksessa pihan toisella puolella. Kun menin takaisin koneen ääreen, huomasin, että sielläkin luki ajetaan Tavastkullantien puolelta. Löysin edes yhden oikean jätekatoksen, joten kävin nollaamassa aivot ja haukkamassa happea ja virkistynein mielin palasin hyttiin ja aloin ratkoa talojen numero 12 ja 14 mysteeriä. Joten kaivoin karttapalvelun ja siellä olevan ilmakuvan esiin. Toiselle talolle tosiaan ajettaisiin pyörätietä pitkin, mutta koska toisesta talosta en päässyt selvyyteen, päätin jatkaa ajoa ja tutkia reitistöä sitten keväämällä. Mitään paineita ei tästä kuitenkaan kasaantunut, sillä viimeisenä ollenkortena voisin soittaa vaikka Jonille. Ja jos vielä toisen kerran ajaisin täällä päin, ei minun tarvitsisi yhtään näitä paikkoja hakea. Ensimmäinen kerta on aina hankalin.
Jos puhutaan roskakuskien nopeudesta, kovimmat lukemat ovat sitä, että yksi kuski tyhjentää 300–400 mukia päivässä. Siis jos astioita vain reiteillä olisi riittävästi, hän voisi 2 viikossa päästä 4000 astiaan. Mietipä sitten, että jos työnantaja maksaisi vaikkapa 12 senttiä purkilta. Tällöin kuljettaja tienaa 36–48 euroa päivässä ekstraa. Mutta tällaisiin lukuihin pääseminen tosiaan edellyttää tiheästi astioita ja kaikkien turhien liikkeiden poistamista. Ei siis koppien etsiskelyä, ohiajeluita, ovien kanssa pähkäilyä, hyvä että kerkee ilmastointia säätämään ja kiveä poistamaan kengästä. Jahas, talo 14 todellakin löytyy pyörätien jalkakäytävän varresta, ja nythän ei ole edes pyöräjoonaksilla sanottavaa, sillä tonteelle ajo on moottoriajoneuvollakin sallittu. Päätän kuitenkin peruuttaa, koska taloa 14 pidemmälle ei saa jatkaa. Talo 12 löytyy siis jotain muuta kautta. Mutta siitä nopeudesta roskakuskin työtä hyvin kuvastaakin kivikengässä ongelma. Pieni kivenmurunen jalan alla häiritsee aivan helvetin paljon, mutta halu pitää työtahti vauhdikkaana estää pysähtymästä poistamaan kiviä. Tämä on myös työkalu aloitteleville roskakuskeille oman työtahdin mittaamiseen. Kun edes kivikengässä ei saa sinua pysähtymään, olet riittävän tehokas työntekijä. Työnjohtajilla onkin tapana vuoronvaihteen välissä käydä tipauttelemassa kivenmuruja turvakenkiin. Jos nyt laitetaan vitsit sikseen, nopeus tulee turhien liikkeiden karsimisesta, ei esimerkiksi kaahamisesta. Nopeus siis pysyy rajoituksen mukaisena, ellei jopa pienempänäkin. Tässäkin tilanteessa, että ymmärrän reitin taloon 12 olevan siellä, mistä aloitin, ja ymmärrän astian olevan pihassa, jonka olin katsonut olevan vain jonkin yrityksen. Itse asiassa, jos nyt kelataan taaksepäin, niin nähän olin katsonut lähinnä entisen Anttilan varaston remonttia, eli tien väärää puolta, mutta laitetaan se sen piikkiin, että on kaupallisen kuski ja yritysten pihat vetää enemmän puoleensa. We only need the two of us together. Hämeenkylän piiri toi hyvin esiin yhden roskakuskin työn hyvistä puolista, eli ajelu erilaisissa maisemissa. Nyt Länsi-Vantaan maalaismaisemat piirtyivät kesäisinä, jolloin ajatuksissa saatoin palata vaikkapa omiin 2010-luvun puolivälin roskien ajeluihin Pieksämäellä. Mutta yhtä hyvinhän maisemat olisivat voineet piirtyä jouluisena tai kevättalvisena. Tässä työssä pääset eläytymään ympäristöön huomattavasti enemmän kuin jos ajaisit pääväyliä keskustan tunneliin tunniksi purkamaan autoa. Kun yksi paikka oli jo lähes puhdasta maaseutulenkkiä peltojen ympäröiminen hiekkapintaisine koivukujineen, joka täytyi ajo-ohjeen kehotuksesta kulkea peruuttamalla, oli paluu peruskaupunkipiiriin tuntuva. Kapea kuja, jonka varrella on autoja ja jossa kaikki haluavat kulkea juuri silloin, kun joudut tukkimaan koko kadon. Toisaalta paikalliset ajotaidot yllättivät minut, sillä nämä ihmiset todella tiesivät, mistä välistä autolla mahtuu ajamaan. Respect!
Mutta niin se on myös pakkarikuskin hyvä tuntea autonsa ulottuvuudet, jotta pääsee tehokkaasti lähelle astioita. Se on elämäsi ruokasuhde ja tartuheittiä. No niin, mä hoidan tämän asian. if.fi/henkivakuutus. Tässä on tämmönen Jos tämä tuntui hurjalta, odotas kun huomenna mennään tapaan. Muistatko, kun tässä olin kääntymässä Hämeenkylään Vihdintieltä? Tiedostin, että vasemmalla on Mäkkäri, ja kun ajojärjestystä mietin, päätin kierroksen ajaa niin päin, että se päättyisi Mäkkärin luokse. Kun viimeiset listan paikat olin kerännyt, kurvasin parkkiin ja kävin hakemassa iltapalaa. Samalla kun olin soittanut työnjohtoon, selvisi, että piiri 68 oli jo ajettu. Siis siellä ei tarvittaisi minun eikä muidenkaan jeesiä. Siis minä lähtisin vain kipille ja sitten kotiin. Seuraavassa videossa säkkäri sekapäät pääsevät Tapaninaan, kapeiden kukkien ketjuun, ei kun kehtoon, Mikä tää on? ja ihmettelemään onko OG-amppari sittenkin paras jäätelö. Palataan astialle, se on morjesta mua. Ainakin tää musta kai tää on ihan jees. Tää salmiakki.